Morjesta, morjesta. Miten strategialla nostetaan yrityksen arvoa? Tämä on yritysjohdon ykköskysymys. Käyttökate ja arvonmäärityskerroin muodostaa yritysarvon, josta nettovelat vähentämällä saadaan oman pääoman arvo. Yrityksen johdon tehtävänä on siis kasvattaa kassavirtaa ja pitää velkaisuusaste optimaalisena. Erinomainen operatiivinen johtaminen maksimoi kassavirran lyhyellä aikavälillä. Strategisilla valinnoilla ja hankkeilla kasvatetaan arvonmäärityskerrointa. Kertoimeen vaikuttaa muun muassa valitut markkinat, tuoteportfolio, markkina-asema, sopimuskanta ja asiakasuskollisuus. Kerrointa nostaa myös hyvä liiketoimintaportfolio, eli montako tukijalkaa on, sekä innovatiivisuus ja kyky uudistua. Hyvällä strategialla ja sen määrätietoisella toteutuksella arvonmäärityskertoimen saa ylös. Tietenkin kassavirta ja velkaantumisaste on pidettävä kunnossa. Johdon taitavuutta onkin löytää oikea balanssi strategisten ja operatiivisten panosten kesken.